Okei. Eli tämän päivän toinen luento, joka käydään tänään, käsittelee virheiden kiinniottoa ja käsittelemistä. Tämä on siis toinen aihe, mistä me tänä aamuna puhutaan, ja ehkä jonkin verran suoraviivaisempi ymmärrettävä näistä asioista. Elikkä tähän asti siis ohjelmassa on pitkälti eletty sen varassa, että käyttäjä tietää, mitä se tekee. Meillä on muutama toiminto ollut, jolla me pystytään vähän vahtimaan, että mitä käyttäjä antaa syötteenä. Esimerkiksi merkki on is digit, is alpha ja vastaavat testit. Mutta periaatteessa me ollaan puhuttu aina siitä, että käyttäjä on suurin piirtein tietoinen asioista. No, tätähän ei voida edellyttää oikeasti, kun ruvetaan tekemään ohjelmia. Jos me tehdään oikeita ohjelmaa, jolla on varsinaisesti oikeita käyttäjiä, niin siinä vaiheessa pitää ottaa huomioon myös sellaiset seikat, kuten tietoturva tai mahdollisesti haitanteko. Eli periaatteessa se, että käyttäjä yrittää tahallaan rikkoa jotain. Vastaavasti sitten taas, jos me mennään pois tällaisesta harjoittelukoodista, harjoitteluympäristöstä, missä kaikki asiat toimii oikein ja mikään ei ole koskaan pielessä, niin me voidaan päätyä tilanteisiin, jossa ohjelma itsessään ei tee mitään väärin, mutta sitten se ohjelmaympäristö, missä sitä ohjelmaa käytetään, tekee jotain yllättävää. Esimerkiksi, että ohjelmalla ei olekaan lupaa kirjoittaa jonnekin tietylle levyasemalle, verkkoasemalle. Internet-yhteys katkeaa, eli ohjelma menettää yhteyden vaikka palvelimeen, tai ei saakaan haettua jotain tietoja netistä. Tai vaihtoehtoisesti niinkin yksinkertainen ongelma kuin se, että kiintolevy tai USB-muistitikku tai vaikkapa joku muu tallennettava media, no diskettejä ei taida enää nykyään olla missään muualla kuin museoissa, mutta joka tapauksessa esimerkiksi sitä kiintolevy täyttyy kesken kirjoittamisen. Niin nämä kaikki on sellaisia tilanteita, joihin periaatteessa ei pystytä varautumaan. Ja se aiheuttaa sen, että virheitä tulee, joka tai ohjelman suorittaessa tapahtuu virheitä, haluttiin me sitä tai ei. No, tietysti, niin kuin sanoin, meillä on olemassa näitä tapoja pyrkiä pääsemään eroon niistä ongelmista. Esimerkiksi käyttäjän syötteen testaaminen hirvittävällä määrällä, erilaisia if-rakenteita, if-syöte, is-digit, is-alpha ja kaikkea vastaavaa. Mutta nekään ei tosiaan pysty poistamaan kaikkia ongelmia. Ja tällöin me joudutaan käyttämään ja voidaan ottaa käyttöön tämmöiset virheiden kiinniottoa ja käsittelyä varten olevat virheenkäsittelijärakenteet. Periaatteessa virheenkäsittelijä on omanlainen koodirakenne, joka vastaa tyyliltään ehkä hieman valintarakennetta. Toisin kuin valintarakenteessa, jossa valinta sen mukaan, mikä koodiosio valitaan, perustuu siihen, että mikä valintaehto sanoo, niin virheiden kiinniotossa se koodiosio valitaan sen mukaan, tapahtuiko virhettä, ja jos tapahtuu, niin mikä virhe tapahtuu. Periaatteessa virheiden käsittelijä tehdään siten, että ensin tehdään pelkästään osio nimeltä try. Eli yritä suorittaa tämä koodi. Ja sen jälkeen annetaan tulkille koodiosio, joka yritetään suorittaa. Sen perään tulee sitten pitkä pätkä exceptejä tai except-nimisiä rakenteita, joissa sitten kerrotaan, että jos sattuu tällainen virhe, vaikka IO error, niin siinä tapauksessa suoritetaan tämä koodi. Jos tapahtuu value error, niin suoritetaan tämä koodi.
periaatteessa siis kutakuinkin näin. Eli meillä ohjelma alkaa jostain jossain vaiheessa, tai se tulee siihen koodiosioon, mitä luetaan tai mitä käytetään, ja siinä koodiosiossa on virheen käsittelijä. Se alkaa pelkällä try-käskyllä, joka ei siis ota mitään parametreja tai syötteitä, sitä ei tarvitse nimetä, siihen ei tarvitse laittaa mitään argumenttia. Se koittaa suorittaa ohjelmakoodi. Jos ei tapahdu virhettä, niin ohjelma jatkaa toimintaansa normaalisti. Mitään erikoista ei tapahtunut, mitään erikoistoimenpiteitä ei siis tarvitse tehdä. No, jos taas tapahtui virhe, niin sitten etsitään siitä virheen käsittelijästä sopiva accept-osio ja suoritetaan se koodi ja jatketaan ohjelman suorittamista. Eli periaatteessa se ei ole kovinkaan niin monimutkainen asia. Kaikkihan me siis ollaan nähty näitä virheilmoituksia, jotka on siis tyyliltään tällaisia. Elikkä saadaan joku virhe, tässä tapauksessa type error, ja sen lisäksi me saadaan joku teksti siihen, että jotain tapahtui rivillä yksi, ja tällainen käsky aiheutti virheen. Se, mikä tästä tosiaan pitää ottaa talteen, on tämä type error, joka siis on sen virheen tyyppi, mitä tapahtui. Vastaavasti, jos me jaettaisiin luku nollalla, me saadaan zero division error. Sen takia, koska me yritettiin nollalla jakamista. Ja tämä virheen tyyppi nimenomaan on zero division error. Siitä tulee tärkeää tietoa sen takia, koska jos me tehdään ohjelma, joka esimerkiksi avaa tiedostoja ja lukee tekstiä, niin me voidaan tehdä luettavan tiedoston nimi. Ja jos me vaan tehdään koodi, joka ei varsinaisesti tee mitään muuta kuin vaan lukee tekstiä tiedostosta, eli open ja nimi ja lukumoodiin. Teksti on tiedosto read ja tiedosto close ja print teksti, näin. Kyseessä on siis ihan muutama yksinkertainen käsky, joilla avataan tiedosto sen pohjalta, mitä käyttäjä antoi tietoa. No, me tiedetään entuudestaan, että jos me koitetaan avata tiedosto, jossa jotain ei ole olemassa, niin me päädytään virheilmoitukseen. Jos me nyt tästä esimerkiksi suorittaa tämä ohjelma ja annetaan sille vain joku nimi, niin me saadaan IO error. No such file or directory. Tämän nimistä tiedostoa ei ole olemassa. No, vastaavasti sitten, jos me taas todistaakseni sen, että meillä on ylipäänsä jotain olemassa, niin meillä on vaikka tuossa tuommoinen sanat.txt, joka jäi yli edellisellä luennolla näyttämättä jääneestä demosta, niin jos me taas suoritettaisiin ohjelma näin ja annetaan oikea käsky, niin me saadaan tiedostosisältöruudulle. Ei sinällään mitään yllättävää. Joka tapauksessa se, että jos me ei anneta sellainen tiedoston nimi, jota ei ole olemassa, me saadaan IO-error ja ohjelma kaatuu siihen. Ja tällaiseen virheeseen ei pysty varautumaan millään if-rakenteella, ainakaan niiden tietojen pohjalta, joita me nyt ollaan täällä käsitelty. Meillä ei ole olemassa sellaista testiä, että if file exists tai vastaavaa, ainakaan näissä perustyökaluissa, mitä me käytetään. Joten
mitä me voidaan tehdä. Me voidaan tehdä virheen käsittelijä. Eli miten se koodi toimii? Ensin kirjoitetaan try ja kirjoitetaan se koodi, mikä me halutaan käyttää. Eli try ja laitetaan tämä teksti sinne, tai laitetaan nyt vaikka tuo koodi sinne sisään. Ja no itse asiassa pistetään myös nämäkin osat, koska nämä kaikki liittyy enempi tai vähempi sen tiedoston käyttämiseen. Me saadaan joku tiedoston nimi käyttäjältä, me yritetään avata se tiedosto, lukea se sisältö ja sen jälkeen laittaa se tiedosto kiinni. No, sitten me tiedetään, että me aiheutetaan IO-error, jos meillä ei ole sitä tiedostoa. Joten me ilmoitetaan, että no, siinä tapauksessa, jos tulee IO-error, niin print tiedoston nimi, tai tiedostoa ei ole olemassa. Eli yksinkertaisesti varaudutaan IO-erroriin sillä, että no, tiedostoa ei ollut. Sen lisäksi heitetään nyt tuokin vielä tonne noin, koska jos me ei saada siitä tiedostosta luettua mitään tekstiä, niin ei meillä silloin myöskään ole mitään tulostettavaa, joten me voidaan yhtä hyvin jättää se koodi laittamatta. Eli nyt me pyydetään, että ajat tuo koodi, jos tulee IO-error, niin siinä tapauksessa vaan tulostat, että tiedosto on jo olemassa. Jos ei tule erroria, ei tule virhettä, niin siinä tapauksessa tehdään tämä, mikä tähän tryhin on laitettu. Ja jos me nyt suoritetaan ohjelma, niin kokeillaan ensin, että kaikki toimii niin kuin normaalisti. Eli ohjelma toimii. Se sanat.txt oli siellä samassa hakemistossa, joten meillä mikään ei varsinaisesti muuttunut. Ohjelma toimii edelleen. Tämä try-osion koodi oli se, mikä on normaalisti kirjoitettuna suoraan tähän päätasolle. Ja koska mitään virhettä ei tullut, niin kaikki toimi niin kuin normaalisti. Tiedosto avattiin, sisältö luettiin, tiedosto suljettiin ja tiedoston sisältö puskettiin ruudulle. Okei, no. Entäs sitten, jos meillä nyt annetaan se ei ole.txt? Siinä tapauksessa, toisin kuin täällä aikaisemmin, missä me päädytään IO-erroriin ja me saadaan rumaa punaista tekstiä ruudulle ja tämä tulkki herjaa meitä, niin me ainoastaan päädytään tilanteeseen, missä ohjelma kertoo, että tiedostoa ei ole olemassa. No, mistä se sen tiesi? No, se ties sen siitä, että me oltiin varauduttu tällaiseen IO-error-nimiseen virheeseen, joka johtuu siitä, että joka tapahtuu silloin, jos joku tiedosto tai jotain, koitetaan käsitellä sellaista tiedostoa, jota me ei joko saada käyttää tai jota ei ole olemassa tai joka on jollain tavalla muuten saavuttamattomissa. Eli sen sijaan, että me saadaan herja ja virheilmoitus, niin me ilmoitettiin, niin tulkki huomasi, että aha, täällä on virheen käsittelijä ja täällä on sille virheilmoitukselle oleva accept-osio, eli se nimenomaan se käsittelijäosio, jonka seurauksena se suoritti tämän ja jatko toimintaansa niin kuin ennenkin. Jos me laitetaan tänne tulostuskäsky print, tämä koodi tulee käsittelijän jälkeen, niin me voidaan nähdä se tapa, miten se toimii. Eli run module ja sanat.txt, niin se tulostaa sen tiedostosisällön ja sen jälkeen tulee tuo tulostuskäsky. Eli käytännössä tämä koodi, mikä on tämän virheen käsittelypätkän jälkeen. No, jos me taas suoritetaan se koodi uudestaan, niin me päädytään samaan tilanteeseen,
Eli ohjelma ensi suorittaa tai lähtee suorittamaan tuota try-osiota, päätyy tässä kohtaa virheeseen, keskeyttääkin tämän osion suorittamisen, toteuttaa tämän koodin ja sen jälkeen jatkaa niin kuin mitään virhettä ei olisi tapahtunut seuraavasta loogisesta käskystä virheen käsittelijän jälkeen. Katso taas. On. Eli siellä on tyhjä rivi lopussa. Joo. Eli no joka tapauksessa se ohjelma, tai siis se virheen käsittelijän toiminta on hyvin yksinkertaisimmillaan tätä. Se on eräänlainen valintarakenne, joka valitaan sen mukaan, tapahtuuko virhe tai ei. Meillä on se koodi, mikä suoritetaan aina, ja jos siinä tapahtuu virhe, niin meillä on sen jälkeen noita erilaisia except-rakenteita, niitä käsittelijärakenteita, jotka kertoo, että miten niihin virheisiin reagoidaan. Ja tosiaan, jos mitään virhettä ei tapahdu, se on ihan sama, vaikka sitä koko virheen käsittelijää ei olisi koskaan ollut olemassakaan. Se ei vaikuta sen ohjelman toimintaan millään tavalla, ellei tapahdu joku virhe. No jos tapahtuu, niin siinä tapauksessa se virhe käsitellään. Ja nyt on kielessä itsessään on noita erilaisia virheluokkia useita. Ja se on nimenomaan sitä varten, että me voidaan reagoida erilaisiin virheisiin erilaisilla toiminnoilla. Esimerkiksi, no kato, tuossa on jotain yleisiä virheitä. Zero division error tapahtuu aina silloin, kun ohjelma yrittää nollalla jakoa. Ja attribute error tapahtuu aina silloin, kun tapahtuu joku metodin käyttöön liittyvä virhe. IO error silloin, kun koitetaan käyttää tiedostoa virheellisesti. Index error, jos on leikkaukseen tai tuossa merkkijonon tai listan leikkauksessa tapahtuu virhe. Name error, jos jotain muuttujan nimeä ei löydy. Ja exception on sitten tämmöinen yleisvirheluokka, johon palaan tarkemmin hetken päästä. Ja kaikki erilaiset virheluokat ja jonkinnäköinen alkuarvaus sille, että mikä siinä voisi olla pielessä siinä ohjelmassa, löytyy täältä Python 3 ohjelmointioppaasta. Jos tarkastellaan, ne on liitteessä 3, eli täällä ihan lopussa. Ihan lopussa sivulla 115 oppaan oman luetteloni mukaan löytyy lista näistä virheistä. Eli jos tulkin antama virheilmoitus on tämän niminen, niin siinä on jonkinnäköinen selitys sille, että miksi se virheilmoitus tapahtui, sekä sanotaan näin, että sivistyneeseen arvaukseen liittyvä oletus siitä, että mitä se ohjelma luultavasti yritti tehdä. Täällä on tässä listassa monta erilaista virheluokkaa. Osa niistä on enempi tai vähempi sellaisia, joihin ei tulla tällä kurssilla törmäämään. Esimerkiksi kaikki nämä Unicode-errorit muut on sellaisia juttuja, mitkä liittyy asioihin, joita ei tällä kurssilla käsitellä. Mutta esimerkiksi täältä koitit alustaa muuttujan tai funktion virheellisellä nimellä, kirjoitit muuttujan nimen väärin, koitit lukea tiedostoa, jota on jo olemassa, tai koitit kirjoittaa lukumoodia käyttäessäsi. Näitä on näitä kombinaatioita useita erilaisia. Ja jokaiselle näille on mahdollista tehdä se exception virhemäärittely. Okei, no tätä kurssia on nyt pidetty, ohjelmoinnin perusteiden kurssia on tässä yliopistossa pidetty Python ohjelmointikielellä vuodesta 2006 asti.
On totta, että Python 3 ohjelmointikieleen on siirrytty vasta toissa vuonna, mutta Python 2 toimii näiltä osin käytännössä samalla tavalla kuin 3:kin. Ja sen vuoksi me on mietitty, että mitkä on ne paikat, joihin tämmöisen virheenkäsittelijän tekeminen on järkevää. Tai mihin tämmöinen virheenkäsittelijä on järkevää tehdä. No, ensimmäinen on aina tiedoston avaaminen, koska jos käyttäjä kirjoittaa tiedoston nimen väärin tai ohjelma yrittää avata tiedostoa, jota ei ole olemassa, niin ohjelma päättyy aina virheilmoitukseen. Joten tiedostoja kun avataan lukumoodiin, niin se tiedoston avaaminen kannattaa kääriä virheen käsittelijään sen takia, koska se ohjelma päättyy virheeseen. Totta, jos me kirjoitetaan tiedostoon, niin molemmat moodit A ja W, ne itse asiassa luo sen tiedoston, jos sellaista ei ole olemassa, joten niiden kanssa siihen virheeseen ei päädytä, mutta tiedoston avaaminen lukemista varten. No vastaavasti sitten tämä tyyppimuunnos numeroksi, yleinen suosikki, eli jos kun pyydetään käyttäjältä syötä, se on merkkijono, kun se koitetaan muuttaa lukuarvoksi, integeriksi, floatiksi, niin se voi monesti kaatua se muuntaminen siihen, että käyttäjä on kirjoittanut sinne jotain typerää väliä. Esimerkiksi niinkin yksinkertaista, että yrittänyt antaa desimaaliluvun, jolloin se piste aiheuttaa jotain ongelmia. No, vastaavasti joku listan läpikäynti. Aika monesti for-toistorakenteen kanssa päädytään index-erroreihin sen takia, koska on tehty, laskettu väärin se listan alkamis- ja päättymispiste. Nimenomaan sen takia, koska listan pituus, jos on 10, niin viimeinen alkio on paikalla 9, tällaisia asioita. Ja ylipäänsä kaikki tällaiset koodit, joissa käyttäjältä pyydetään syötettä, ja sitä syötettä koitetaan käyttää asioiden tekemiseen. No, tietysti vaikka noilla on monta erillisnimeä noilla eri virhetyypeillä. IO-error on itsestään selvä, joku import-error, joka siis tapahtuu silloin, jos ohjelmointi, tai siis se ohjelma yrittää tuoda sellaisen moduulin, jota ei ole olemassa, tai vastaavaa. Ne on hyvin itsestään selviä. Mutta sitten ikävä kyllä, joissain tapauksissa ei voida olla täysin varmoja siitä, että mikä se varsinainen virhe on. Esimerkiksi tämmöiset virhetyypit kuin value error, type error ja name error. Ne on siitä ikäviä, että ne tapahtuu hyvin samankaltaisista syistä. Ne monesti liittyy muuttujien käyttämiseen ja niissä on se ongelma, että se vähän tapauksesta riippuen, mitä sille muuttujalle oltiin tekemässä, niin saattaa lähes arpoa sen, että mikä näistä virheistä oli se, mikä tällä kertaa tapahtui. Siksi Pythonissa on exception-virheluokka. Se käytännössä tarkoittaa sitä, että exception on yleisluokka. Se on jokeriluokka, joka ottaa kiinni kaikki Pythonin, tai siis tulkin antamat virheet. Ihan kaikki zero-divisionit, valuet, typet, index-errorit, ihan kaikki. Pois lukien näppäimistökeskeytyksen Ctrl-C ja tuon sysexit-komennon, jotka on toteutettu siten, että ne on eräänlaisia keskeytyskäskyjä ja ne toimii vähän samalla mekaniikalla kuin nämä virheilmoitukset. Mutta exception-virheluokka siis ottaa kiinni kaiken mahdolliseen. Jos esimerkiksi nyt ajatellaan sitä, että meillä on int-teksti näin. Se antaa value-errorin. Ja jos me taas jaetaan luku nollalla, niin se antaa zero division errorin.
Eli siinä on kaksi selkeästi erilaista virheluokkaa. No, jos me tehdään ohjelma, lukulaskuri, joka ottaa käyttäjältä kaksi lukua ja jakaa ne toisillaan, niin meillä on siis varmasti tilanne, jossa on mahdollisuus päätyä moneen erilaiseen virheeseen. Eli otetaan käyttäjältä kaksi lukua, eka ja toka, input, anna, toinen luku, näin. Nyt me tällä kertaa kokeillaan ensin, että tämä homma toimii, eli me vaan muutetaan ne lukuarvot, niin syötteet lukuarvoiksi, ja sen jälkeen lasketaan niistä tulos. Vastaus on ja tulos. Näin. Periaatteessa tämmöinen ensimmäisen luentokerran, toisen luentokerran koodi, jolla ei siis ole mitään muuta kuin olla tarkoituksena se, että se on hyvin epävakaa siinä omalla tavallaan. Eli jos meillä annetaan kaksi lukua normaalisti, me saadaan vastaus ihan tavallisesti. Jos me annetaan kirjaimia, me saadaan value-error. Ja koska me tehdään jakolasku, niin meillä on itse asiassa mahdollisuus vielä saada toinenkin virhetyyppi, zero division error. Okei, no tehdään virheen käsittelijä, eli try. Ja tosta laitetaan tällä kertaa taas koko koodi sinne, sen takia, koska jos me ei saada näitä kahta lukua, meillä ei ole minkäänlaista järkevää laskutehtävää ja meillä ei myöskään vastaus. No, nyt me voidaan ensin kokeilla, että exception. Eli tämä on se jokeriluokka, mikä ottaa kaikki virheet kiinni. Ja tähän voidaan laittaa sitten ilmoitus, että sattui joku virhe. Näin. Eli nyt meillä tämä koodi toimii siten, että meillä on virheen käsittelijä ja meillä on tämä jokeriluokka exception, joka ottaa kiinni kaikki mahdolliset virheluokat. Jos me laitetaan tämä ohjelma nyt käyntiin, niin jos me kokeillaan noita edellisiä koodeja uudestaan, eli 100 jaettuna 20, no vastaus on 5. Satunnaista tekstiä jaettuna 200, okei, olihan siellä virhe. Ja vielä tuo viimeinen testitapaus, eli jaetaan luku 100 nollalla. No siinäkin tapahtui virhe. Eli exception tällä virhetyypillä otettiin kiinni kahdenlaisia virheitä, niin value-erroreita kuin zero division -erroreita. Kyseessä ei siis käytännössä ole mikään tämän monimutkaisempi asia. Tässä ensin yritetään suorittaa se koodi, mikä laitetaan virheen käsittelijään. Sen jälkeen, riippuen siitä, että mikä virhetyyppi sattuu tapahtumaan, niin suoritetaan virheen käsittelijä. Tietysti se, mikä kannattaa pitää mielessä, on se, että jos me nyt laitetaan tähän vaikka tuo, se muutetaan tuo zero division -erroriksi, niin nyt meillä ei ole käsittelijä kuin tuolle nollalla jaolle. Jos me nyt laitetaan tähän vaan satunnaista tekstiä, niin me päädytään edelleen virhetapaukseen value error, koska meillä on täällä ainoastaan zero division -error käsiteltynä. Palaan siihen hetken kuluttua, mutta kannattaa pitää mielessä, että exception on virheluokka, mikä ei siis välitä noista virhetyypistä. Ja kun teette noihin, ja tässä on nyt yksi
tämmöinen vinkki, mikä kannattaa kuunnella vaikka nuokkus takarivissä ja aikoo myöhemmin lukea netistä tai jostain muusta oppaasta tämän asian. Idlessä se, mistä tietää, että on kirjoittanut se virhetyypin nimen oikein, on se, että jo tämä teksti värjäytyy violetiksi. Jos se ei ole oikein kirjoitettu, niin Idle ei tunnista sitä. Ja se on nyt esimerkiksi, nyt se on mustaa tekstiä. Kun se virhe on tyyppi on kirjoitettu oikein, se on väriltään violetti. Eli kun te koetatte sinne niitä Unicode String Decoding Codec Error rimpsuja kirjoitella, niin siitä kun se muuttuu violetiksi, te tiedätte, että te saitte sen oikein. Okei, no tuossa niin sivusinkin jo sitä, että tosiaan se virheen käsittelijään tulee try-osio ja accept-osio. Try-osiossa on se koodi, mitä suoritetaan, tai mitä yritetään suorittaa. Accept-osiossa on se koodi, mikä suoritetaan siinä tapauksessa, että se try-osio aiheuttaa virheen. No tietysti jo hyvin yksinkertaisessa esimerkissä meillä on mahdollisuus useampaan erilaiseen virheeseen. Tuossa pyydä kaksi lukua ja jaa ne keskenään. Meillä oli siis value-ero ja zero-division-ero. No, meidän ei ole pakko tyytyä käyttämään pelkästään sitä yleistä jokeriluokkaa exception. Ja se itse asiassa onkin hieman huono luokka sen takia, koska vaikka se ottaa sen virheen kyllä kiinni, mutta se ei ota kantaa siihen, mikä se virhe varsinaisesti oli. Eli jos me haluttaisiin tehdä ohjelma, joka kaikesta huolimatta yrittäisi uudelleen jatkaa toimintaansa. Esimerkiksi laskimen tapauksessa, jos käyttäjä antaa virheellisiä syötteitä, niin pyydetään vain numerot uudestaan. Tai jos käyttäjä antaa nollan syötteeksi, niin kerrotaan, että ohjelma yritti jakaa nollalla tai että nollalla ei voi jakaa. Ja sen vuoksi näitä accept-osioita voidaan laittaa useita peräkkäin. Samaan tapaan kuin esimerkiksi valintarakenteessa voidaan käyttää elif-osioita montaa kappaletta, kunhan ne vaan sijoitetaan loogisesti peräkkäin. Eli jos me halutaan, että tämä ohjelma, joka siis laski näitä lukuja, ottaakin huomioon sen, että niitä virheitä voi tapahtua monella eri tavalla, niin me voidaan pistää tämä tänne jemmaan ja määritellään ensin, vaikka se, olihan se nyt varmasti, eli zero division error ja value error. No, except value error. Kerrotaan siis, että meillä on virheiden käsittelijä value errorille. Ja sen toimintana ei nyt tällä kertaa mitään muuta kuin tekstiltä taisit antaa virheellisiä merkkejä. Näin. No se siis kertoo käyttäjälle vaan sen, että jos value-ero tapahtuu, niin se luultavasti tapahtuu tässä kohtaa tuossa tyyppimuunnoksessa, joten käyttäjälle kerrotaan, että annoit virheellisiä merkkejä. No vastaavasti sitten exe, niin meillä on myös se toinen ongelma, zero division error. Ja tässä muuten kannattaa myös huomata se, että näissä virhetyyppiluokissa englanninkieliset sanat alkaa aina isolla kirjaimella. Eli tässäkin zero division error, kaikki Z, D ja E on isoja kirjaimia. Jos me muutetaan tuosta tuo D-kirjain pieneksi, niin se ei enää tunnista sitä virhetyyppiä oikein. Noin. Zero division error, ja siinä tapauksessa tulostetaan nollalla ei voi jakaa. Näin. Okei, no nyt me voidaan taas yrittää ohjelman käyttämistä. Kuten aikaisemminkin, jos mitään virhettä ei ole, niin ohjelma toimii ihan normaalisti. Vastaavasti, jos me aiheutetaan nyt se value error,
ja vaikka 50, niin me päädytään nimenomaan value-errorin virheen käsittelykoodiin. Vaihtoehtoisesti, jos me yritetään nollalla jakoa, niin me päädytään sen nollalla jakoa koskevan virheen tuohon virheen käsittelyosaan. Ja tietysti, jos me laitetaan tänne tämä except exception, niin katsotaan, mitä silloin tapahtuu. 1000 ja 0. Niin me edelleenkin päädytään tähän zero division erroriin. Näiden exception virheluokkaa voi käyttää muiden tarkempien virhetyyppien kanssa. Samaan tapaan kuin if eli valintarakenteessa, tulkki valitsee näistä virheenkäsittelijöistä ensimmäisen, joka sopii siihen virhetyyppiin. Eli tässä ohjelmassa nyt, jos tämä koodi aiheuttaa virheen, jos se on value error, se suorittaa tämän käsittelijän, zero division error, se suorittaa tämän käsittelijän, ja kaikissa muissa tapauksissa se sitten suorittaa tämän yleisen käsittelijän, joka siis vaan toteaa, että no nyt meni jotain pieleen. Okei, no tähän virheen käsittelijään on olemassa myös yksi poikkeustapaus, joka käsitellään sitä varten, että se on monesti hyvin sidottu tähän virheen käsittelytekstiin. Eli periaatteessa, jos me tuossa aikaisemmin käytettiin sitä except-rakennetta, niin meillä on, joka mahdollistaa sen, että ohjelmaa voidaan jatkaa, niin vastaavasti toisen tyyppinen virheen käsittelijä taas tarkoittaa, joka on finali-käsittelijä, joka tarkoittaa sitä, että se ohjelma pysähtyy siihen virheeseen. Eli se toimii siten, että kun aikaisemmin meillä on aina ollut ohjelmia, jotka on pysähtynyt kuin seinään sen takia, kun sattuu virheilmoitus, niin entä sitten, jos esimerkiksi virhe tapahtuu nimenomaan sen takia, että se tietokone, nettiyhteys kaatuu, tietokone alkaa sekoilemaan, levy täyttyy, muuta, ohjelma yksinkertaisesti päättyy johonkin virheilmoitukseen, jakaa nollalla. Niin jos siellä on esimerkiksi se ohjelma käyttää nettiyhteyttä, sillä on tiedostoja auki, muuta vastaavaa. Esimerkiksi vaikka jotain tiedon käsittelyyn käytettäviä väliaikaistiedostoja, TXT tai jotain TEMP-tiedostoja, joita se käyttää. Tai vaihtoehtoisesti, jos ohjelmasta on tehty sellainen, että siinä on itse asiassa monta yhtäaikaista prosessia, niin se voi mennä sellaiseen zombimoodiin päälle, että joku niistä prosesseista jää ohjelman muistiin käyntiin. Ja se ei vaan kuole luonnollisesti sieltä sen takia, koska se on ilmoittaa olevansa edelleen käytössä, mutta se varsinainen pääohjelma on jo aikaa sitten kaatunut. Esimerkiksi Firefox tykkäsi yhdessä vaiheessa tehdä sitä, että se, jos se kaatui, niin se ei suostunut lähtemään käyntiin enää uudelleen, koska se luuli olevansa edelleen käynnissä. Tai se ohjelma luuli, että se on käynnissä, mutta siellä ei kuitenkaan enää tapahtunut mitään järkevää. Niin, no tähän, no nämä, tietysti Pythonissa on automaattinen muistienhallinta. Sen lisäksi nuo moniprosessijutut nyt ei varsinaisesti ole tämän kurssin aiheita, mutta tiedostojen vapauttaminen on yksi keskeinen asia. Niin, sitä varten on olemassa try finally poikkeusten ja virheiden käsittelijä. Se on tuon äsken läpikäydyn try except muodon erikoistapaus. Siinä ei ole noita exit-osioita, siinä ei itse asiassa ole edes noita virheenkäsittelijäluokkia. Siinä ainoastaan finally-niminen osio, joka suoritetaan aina silloin, kun ohjelmassa tapahtuu virhe. Ja se mitä siinä tehdään on se, että se finally-osio suoritetaan, se koodi suoritetaan siinä vaiheessa, kun se virhe tapahtuu. Sitä ei ole tarkoitettu siihen, että yritetään toipua virheistä, vaan on tarkoitettu siihen, että siinä esimerkiksi suljetaan tiedostot, lopetetaan nettiyhteys, muuta tällaista.
Eli se periaatteessa kerää omat roskansa sitä varten, että se pystyy sitten, niin se ohjelma, tai jos se kaatuu, niin se vapauttaa käyttämänsä resurssit. No tälle rakenteelle ei suoranaisesti ole käyttöä tällä kurssilla, ainakaan näissä harjoitustehtävissä, mutta se on hyvä tietää, koska esimerkiksi noissa nettimateriaaleissa puhutaan monesti myös tämmöisestä tri-finali virheen käsittelijästä, joka siis ei ole tai joka ei ole sama asia kuin tuo exit-käsittelijä. Se periaatteessa toimii saman tyylisesti, mutta sen sijaan, että se mahdollistaisi ohjelman jatkamisen, se ainoastaan aiheuttaa sen, että finali-osio suoritetaan ja sitten ohjelma loppuu normaalisti. Eli jos me otetaan tuo luvut koodi tuohon, niin se mitä itse asiassa tässä koodissa tapahtuisi on se, että jos me muutetaan tämä koodi tästä, laitetaan sinne tuonne alemmas talteen. Jos me muutetaan tämä finali osio, no, niin me itse asiassa ei vältytä niiltä virheiltä, vaan me ainoastaan suoritetaan se finali rakenteessa oleva koodi juuri ennen kuin se ohjelma lasketaan kaatumaan. Eli kun käytätte noita oheismat tai itseopiskelumateriaaleja, kun käytte niitä läpi, jos luette noita tulkin mukana tulevia dokumentteja ja muita, niin tosiaan tämä finali on poikkeustapaus, joka ei suoranaisesti toimi tuollaisena virheen käsittelijänä. No, tässä on vielä jonkinlainen alustus siihen ensi viikon loppuna käsiteltävään aiheeseen, missä puhutaan enempi ohjelmien suunnittelusta, mutta se, mikä kannattaa yleisesti sitten muistaa näitä virheiden käsittelijöitä tehdessä, on se, että niillä pyritään ennaltaehkäisemään virheitä, mutta ajatus siitä, että esimerkiksi koko ohjelma kääritään yhden exception virheenkäsittelijän sisään ei ole hyvä idea sen takia, koska se ohjelma voi toimia väärin, mutta sitä ei sitten taas ymmärretä, tai sitä on vaikea selvittää, miksi se toimii väärin, koska se ei pääse kaatumaan niihin virheisiinsä. Ja yleisesti tätä niin kuin virheen kooditestaamista omalla työkoneella katsotaan, että kaikki toimii oikein, että kaikki on kunnossa. Sitä sanotaan debukkaukseksi. Eli se on se työvaihe, missä läpikäydään omaa ohjelmakoodia ja katsotaan, että kaikki asiat toimii kunnolla. Ja että esimerkiksi just jotkut tiedostosta käsitellään kaikki tiedostorivit. Jos läpikäydään listaa, niin siitä läpikäydään kaikki ne alkiot. Ja se on omalla tavallaan haastava tehtävä. Se on itse asiassa testaaminen ja tuommoinen debukkaaminen on itse asiassa eräs ohjelmistotekniikan tutkimusala. Ja sen lisäksi se on myös erittäin hyvää bisnestä firmoille, koska se on joillekin asiantuntijafirmoille tai erikoistyökaluille kautta siinä hommassa, koska se on erittäin ikävää hommaa. Tässä kaulallakin lukee esimerkiksi verrattuna johonkin muuhun kirjoitustehtävään, ohjelmojen työ on varsin ikävä, koska jos meillä on äidinkieli esseessä, sanotaan vaikka uutisjutussa, Iltalehden artikkelissa tai jossain muussa vastaavassa uutisjutussa yksi pilkkuvirhe tai kirjoitusvirhe tai jotain vastaavaa, niin se nyt ei käytännössä aiheuta mitään varsinaista ongelmaa. Korkeintaan se on kosmeettinen haitta ja saattaa usein toistuvasti aiheuttaa jonkinnäköistä yhteiskunnallista keskustelua journalismin nykytilasta, mutta ei varsinaisesti vaikuta siihen jutun ymmärrettävyyteen. Ohjelmoijilla ja ohjelmointikielissä tätä mahdollisuutta vaan taas ei ole. Jos meillä on 100 rivissä koodia, yksi pilkkuvirhe, yksi pistevirhe,
niin se voi aiheuttaa sen, että se ohjelma ei itse asiassa toimi. Jos sulla on satarivinen niin artikkeli, niin korkeintaan siitä tosiaan tulee joku sanomaan, että tuosta puuttuu pilkku. No, voi voi. Ja kaikkea ei myöskään ole mahdollista testata. Tähän luennon loppuun tämmönen esimerkki, otetaan tämmöinen esimerkki mukaillen tuota Art of Software Testing -nimistä kirjaa. Sen takia me käytetään yksi luento siihen, että me keskustellaan kompleksisuudesta ja ohjelmistotestaamisesta ja suunnittelusta, koska tässä on erittäin hyvä esimerkki siitä, minkä takia sitä pitää miettiä ja minkä takia se ei olekaan ihan yksinkertainen asia. Eli jos me tehdään ohjelma, joka vastaanottaa 3 arvoa sivujen pituuksiksi ja sen pohjalta kertoo, että onko lukujen muodostama kolmio tasasivuinen, tasakylkinen, suorakulmainen kolmio vai muuten vaan normaali kolmio. Niin mitkä kaikki asiat tämmöisestä yksinkertaisesta harjoitustehtävästä pitäisi testata? Että me voidaan olla 100% varmoja siitä, että ohjelma toimii aina kaikilla asetuksilla kaikesta huolimatta. No, ensinnäkin, no jos me nyt testataan ensinnäkin se, että kaikki kolmiotyypit kaikissa järjestyksissä annettuilla syötteillä, liukuja kokonaisluvuilla. Eli me muodostetaan kaikki 4 erilaista kolmiotyyppiä oikeilla syötteillä, jotka annetaan vapaamuotoisessa järjestyksessä, eli lyhyt sivu, pitkä sivu ja hypotenuusa ja liuku- ja kokonaisluvuilla. Niin se tarkoittaa sitä, että meillä on jo 4 kolmiotyypille jokaiselle 6 testiä ja 2 eri tuolla lukuarvotyypillä. Jos meillä on, ja siihen ei edes lasketa sitä, että onko meillä siinä tapauksessa, että käyttäjä antaa virheellisiä kirjaimia tai muuta. Okei, no siinä on 48 testattavaa asiaa. No, sitten entäs jos osa syötteistä jätetään antamatta tai... No vaihtoehtoisesti se, että joku niistä syötteistä on 0. Onko käyttäjä antanut negatiivisia lukuja? No jos ne sallitaan, niin käytännössä siinä tapauksessa negatiivisia pituuksia sallitaan, niin siinä tapauksessa koko setti pitää testata uusiksi. Eli kaikki aikaisemmat testikeissit testataan siten, että 1, 2 kaikki arvot on negatiivisia. Tai entäs sitten se, että nuo lukuarvot ei yksinkertaisesti muodosta kolmiota. Ne on täysin oikein, mutta niistä ei mutta se setti ei vaan ole kolmion muotoinen. No, käyttäjä antaa kirjaimia syötteinä. Tai sitten vaihtoehtoisesti se, että niin käyttäjä antaa ylipitkiä lukuja. Joissain ohjelmointikielissä esimerkiksi short integer ei hyväksy kuin lukuarvoja, jotka on 65 000 tai pienempiä. No Pythonissa sitä ongelmaa ei ole, siihen Python osaa automaattisesti kasvattaa sitä kokoarvoa, mutta periaatteessa sekin voisi olla ongelma, jos me käytettäisiin esimerkiksi C-kielestä otettuja osia sen laskemiseen, tai C-kielellä tehtyä moduulia sen laskemiseen, että on kyseessä kolmio. No, jos me nämä kaikki erilaiset testitapaukset otetaan huomioon, niin meillä on jo tässä yksinkertaisessa tehtävässä. Eli vastaanottaa 3 lukuarvoa sivujen pituuksiksi ja kertoo, onko lukujen muodostama kolmio tasasivuinen, tasakylkinen, suorakulmainen vai normaali. Niin meillä on jo siihen lähes 1000 erilaista asiaa, mitkä pitää kokeilla, että me voidaan sanoa, väittää kivenkovaan, että kyllä tämä ohjelma toimii aina ja antaa kaikilla arvoilla ja antaa tarkan vastauksen. Okei, no ja siinä on se syy, minkä takia ohjelmojen suunnittelusta ja testaamisesta puhutaan vielä erikseen myöhemmällä luennolla. Okei, no siis, mitä tästä toisesta osiosta pitää jäädä mieleen? No, virheen käsittelijä on siis yksi ohjelmointirakenne, jolla voidaan välttää ongelmia koodissa.
se kannattaa tehdä kohtaa, jossa on mahdollisuus siihen, että ohjelma voi kaatua, tyyppimuunnos, tiedostoavaaminen, jotain metodeita, esimerkiksi listan index-metodi antaa virheen, jos sitä sen tyylistä alkiota ei löydy mistä, ne on mainittu muun muassa oppaassa. Virheen käsittelijä rakennetaan siten, että ensin tulee try-osio, johon laitetaan se koodi, mikä yritetään ajaa. Sen jälkeen tulee except-osiot, johon määritellään ne virhetyypit, joita otetaan kiinni, ja ne virhetyyppien nimet löytyy oppaasta. Lisäksi Pythonissa on except-exception, jokeriluokka, joka ottaa kiinni kaiken muun paitsi näppäimistä keskeytyksiä ja sys-exit-komennon, jotka on eräänlaisia erikoisvirheitä, jotka tosin aiheutetaan käyttäjän omasta tahdosta. Okei, no tämän aamupäivän luentojen jäljiltä meillä on enää käsittelemättä yksi perusrakenne, joka kuuluu tämän kurssiasiaan, ja se on kirjastojen käyttäminen, import-käsky ja omien moduulien tekeminen. Se käsitellään huomenna, viikon päästä puhutaan luennoilla muista niin sanotusti pehmeämmistä aiheista, joita kuuluu ohjelmoinnin perusteiden kurssioppimäärää. Esimerkiksi just ohjelmien suunnitteleminen, ohjelmien testaaminen, jonkin verran graafisesta käyttöliittymästä, mitä muita ohjelmointitapoja on olemassa. Eli tämä, mitä me tällä hetkellä tehdään, on ohjelmointia, mutta se ei ole ainoa tapa tuottaa koodia. Ja tosiaan tänä viikonloppuna aukeaa vielä 2 tehtäväpakettia, ensi viikonloppuna 1. Ja kaikesta huolimatta toivon, että vaikka me nyt ollaan huomisen jälkeen käyty nämä kaikki peruskomennot läpi, niin vielä maltatte tulla paikan päälle viikon päästä viikonloppuna. Okei, siinä oli teoriaosa tältä aamulta. Tässä nyt tulee kohtuullisen pitkä ruokatauko, mutta sitä varten, että me pysytään siinä aikataulussa, mikä ensimmäisellä luennolla esittelin, niin jatketaan siitäkin kaikesta huolimatta 1 aikaan tuolla mikroluokassa.